just killed. Spike down B. Ah! E. Why so many things is? Standing. 30 seconds left. Mä muista 20. Your fault. I got the spike. One enemy remaining. Oh, tähän voittaa vielä ehkä. Yep. Sinä sulla on ghosti. 10 seconds left. Ok. Tää varmaan cheataa oikeasti. Tämä on cheataa oikeasti. Ei jep, mitä vittua. It's hard to move after that. Missä sun ase on? Mikä ase? Fuck. Se oli 2000 rahaa. Sun ase on. Eikö sä ostanut asetta? Ostin ghostin. Voit ostaa vaikka Spectrein ja sitten sen pienemmän shieldin. Mä oon saanut jo 2 headshottia. Mitä se suurempi shieldi, se on 25 shieldiä enemmän tekee, kun ne on niinku paljon paremmat aseet. Niinku paljon paremmat aseet. En mä tiedä, mä ajattelin. Mä aina vaan ostan tolleen. Joo, älä enää osta tolleen. Tosi huono ostos. Tos niinku nyt sä ostaisit niinku isoimman shieldin ja sit vaikka ghostin. No en mä nyt niin tietenkään osta, kun mulla on rahaa olemaan. Mikä sen idea on? 25 on tosi vähän. Se on yksi kuti enemmän. Mieti kuinka monta kutia se spektrehti ampuu. Standing. Touch P. Off your feet! One enemy remaining. Oh my god, last round in the half. We lose everything. Mitä selvä, mitä toi puhuu? Spend it. Here.
I am a rat. Enemy spotted A. Blocking sight. Enemy spotted mid. Here. Off your feet! Off your feet! Blocking sight. Aha, se olikin siellä. Toi on ihan kakkata Twitchin maanrikkomisjuttu. Voisi melkein ostaa bugin. Ei vaikka tällä on tyhjä. Se ei saa. Aha. No mut hei, mä sain mun viiklit tehty. Spike planted. Mä vittu uulti jo. Mitä chanssi? Vääryytys. Match point. I hate to say it, but miksi sä ostaisit nyt niinku Ghostin? Ghostin heavy shield. Se on 900 turhaa. Sä voit ostaa vaikka siihen päälle vielä vaikka bugin. Mikä on niinku käy enemmän järkeenkin. Sulla on niinku 9 turhaa. Sä voit ostaa Heavy Shieldin ja Marshall, jos sä haluat mennä snaippaa. Tai vaikka... No, mä toin Jutken. B. Niin, tietenkin. En tule vielä kertaakaan sinne, minne mä oon mennyt. Oho, mitä vittu, ok. Spike planted. Osuimme siihen. One enemy remaining. Silloin kun vähän sika vähelttiin. Last player standing. Mut täällä on Marcel. Voisko ottaa se? Nyt se on vaan yksi tääkin. Ei. Ei riittänyt. Uluva vino. Sait sen. Uluva vino.